Kohta alkaa suora lähetys. Jännittääkö sua mennä tonne lavalle? Kyllä mä jännittän vähän. Se on uusi juttu, että vain puhu. No mitä kaikkea sä oot tehnyt just nyt tänään? No tänään mä oon ollut koulussa ja se oli tosi kiva päivä. Ja sitten mä tulin tänne operaan ja se oli kenraali ja nyt kohta se on suora lähetys. Mitä koulussa tapahtui tänään? Kenen kanssa hengailit? Hengailit friendien kanssa ja meillä oli vähän BK-tausta, piirkunta piirtelet. Kuvantaitoa, kuviksen tunti. Joo. Onko se muutenkin sun lemppariaine koulussa vai mikä tällä hetkellä? Onko kotitalous hyvä vai matikka? Missä sä oot paras? Mä luulen, että kielit on mun paras aihe koulussa. Mitä kaikkia kieliä sulta sit lähtee? Englantia ja äidinkieli, mikä on ruotsi minulle, ja sit suomi. No totta kai nyt kun sä oot ihan superstarpa laulaja, niin jos et sä olis laulaja, niin mikä on sun semmonen plan B, mitä sä meinaat tehdä? Minulla ei oo joku plan B, mutta koulu on tosi tärkeä, so kyllä mä stay in school, mutta olla artisti on mitä mä haluan. No miten kaikki muut sun ikäiset ihanat nuoret tytöt, niin onko se sulle kauhean kateellisia koulussa? Ja et Molli oli taas siellä, Molli on nyt Venla-gaalassa ja kaikkialla. Miten sä handlaat ne tilanteet? No se on ihan supersepe ja ne on niin kannustava ja mä tulin tosi iloiseksi aina kun mä luen kommentteja ja sain joku funny posti ja se on niin kilttejä. No, jos et sä olis Molli, niin kuka julkis sä olisit, jos sun pitäis valita joku julkis? Beyoncé. Hän on mun iso esikuva. Ihanaa ja pidä oikein mahtava ilta.